Itse Sami ja Sami Altis. Onko se Eesa? En mä tiiä. Mulla on aina Eesa vasta suurempi. No, mä en oikein saa muu jo. En mä oikein tiiä. Lava lähti. Joo, Pama saa ainakin laulaa jo siellä, että stamina ja medit. Tai siitä ei ole sellaista. Mistä tuolla sä ammut? No AV50 taas. No tuolla on. Ei, pystyttekö te sniikkaa alas? No joo. Mulla ois vähän niinku pläni täällä. Pelkka. Yks kattoo vatesteps, yks pysyy siilossa, oho. Lovin. Meidän base yksi. Meidän base nuu. Se on nopea. Ote stepsillä oli. Mä ajattelisin, että jos joku tulisi ote stepsillä, niin mä voisin vähän niinku lämpää. Mä olen tämän muurin. Ventis. Kato vaan vatestepsi, ettei tuu. Joo, se on lasis. Easy win. Anna pari sun vähän, niin pääsit kuvaan. Mitä? Olipa nopea treffi. Oi. Ventis tulla. Puh. Yks lovina. Mennään vaan ventistä. Ei ventistä, anteeksi. Siis siirrystä. Jari. Mistä on mennyt? No siellä on ollut. Lasissa yks, mennään trukki. Ei turha meidän lasia haita siellä valossa. No ja puolessa olisi. Tulee siitä. Joo, vitsi. Mulla jäi screen, yksi lasissa ja yksi tietokoneella. Tietokoneella ja yksi on lovi, joo. Yksi tuli lasista. Medikkaa siinä. Penti oikealla puolella, molemmat tietokoneella. Yläpuolella. On varmaan alas. Siinä on kolme. Yksi tulo oikealla. Siinä on kaksi. Nyt tulo yksi. Toinenkin tulo, molemmat tulo. Mä etän tän kameran. Tää hakee se medikkaa. Joo, käy. Varmaan se ei, yksi on siellä. Se hei, se yksi medikboksi saattaa olla siinä. Tietokoneella. Yksi on siinä. Mitähän sana? Tää on se tarjetta. Ai on. Tulee lasista, mutta eikö sun puolivälissä? Jos mennään, niin mennään, eikö meinat? Yks tuli ventistä alas. Asu. Ja helppo. Tapaatko sen venti? Joo, sen mä tapun. Otapa vähän medikkoa. Exit bye bye nuklaan. Ja liivaa taas. Täällä on yks. Lovin maksi. Vittu mä laitan sulle loviksi. Siilo heitetään. Kun ollaan yks. Lasissa kaksi. Lasi yksi. Tulee enemmän. Lasi yksi. Pitää vähän paeta. Sillä on kaksi. Kaksi lasista. Tuleeko ne läpi? Lovina. Keskellä menee. Meijäs.
liivasi. Trackroominta. No, nice. Aika GPS napas. En edes kertonut. Mä tiesin, että täällä meinaa tulee. Joo, akkuja on käytetty häksää. No vittu, sori. Tämä on Asi syksy.